viides, Nick Heidfeld kuudes, Takuma Sato seitsemäs ja Giancarlo Fisichella kahdeksas, kun siellä on sitten... Savua on ilmassa täällä varikolla. Felipe Massan Sauberi hajoaa ja peli on sillä selvä. Näin on brassi ulkona kisasta. Ei kestä Sauber pustan kuumuutta tällä hetkellä. Ilman lämpötila 34 astetta ja radan pinnasta 47 astetta. Ja... Lämpöistä on. Kimi kasvattaa tuota eroa Schumacherin tuolla kärjessä sitä tahtia, että kyllähän tämä näyttää aika hyvältä. Kohta se näyttää nimittäin sellaiselta, että